Tämä on Maunulevan kesäterassi blues. Tää on ihan uusi, ihan uusi, ihan uusi. Blues. Tää on ihan uusi, ihan uusi, ihan uusi. Blues, blues, blues. Tämä on Maunulevan kesäterassi. Tämä on Maunulevan kesäterassi blues. Tää on ihan uusi, ihan uusi, ihan uusi. Blues. Tää on ihan uusi, ihan uusi, ihan uusi. Blues, blues, blues. Tämä on Maunulevan kesäterassi. Tämä on Maunulevan kesäterassi blues. Tää on ihan uusi, ihan uusi, ihan uusi. Blues. Tää on ihan uusi, ihan uusi, ihan uusi. Blues, blues, blues. Tämä on Maunulevan kesäterassi. Tämä on Maunulevan kesäterassi.